No niin, hyvää päivää mun keskiluokkaiset ja alaluokkaiset ja yläluokkaisetkin katselijat. Totusetsi vaan nyt taas täällä metsässä ja kattokaa tota varjoa tossa. Ja tällä kertaa mä ajattelinkin kertoa just teille jotain liittyen tuohon varjoon tuossa taustalla. Mä ajattelin kertoa teille totusetsivän superkyvystä. Oudoin juttu tässä superkyvyssä on se, että kun mä liikun tuolla tyylillä päiväsaikaan, esimerkiksi viime perjantaina mä liikun tuolla tyylillä semmoisella kaupunkialueella, semmoisten kännäjien lomassa, ja aika monet niistä näki mut. Ja siinä yönä mä näin semmoisia unia, joissa mä liikuin tuolla tyylillä. Ja mä pystyn liikkuun tuolla tyylillä mun unissa, jos mä teen sitä päiväsaikaa. Ja mä pystyn menemään paikkoihin, mihin tavallisesti ei niin kuin pääse. Ja mitä tavallisesti ei ole niinku olemassa, mutta mä pystyn menemään sinne todellisuuden kautta. Ja se oudon juttu vielä tästä, tämän lisäksi, jota mä en ole keksi mitään selitystä. Ja sitten se oudoin juttu ehkä tässä koko taidossa on se, että kun mä oon liikkunut tuolla tyylillä, ja mä oon samalla hyräillyt semmoista kappaleet, joka menee silleen, että did you know that in the past the mafia they hid Tommy guns in violin cases ja sitten jotain. Niin mä kuulen sen saman biisin, mitä mä oon vähän niinku aivopessy itteeni samalla, kun mä oon niinku vetänyt tol krautsaamistyylillä täällä ympäriinsä. Elikkä mä vähän niinku rytmitän sen mun niinku stepin, millä mä meen. Ja sit se siirtyy mun uniin. Ja te saatatte miettiä, että miten mä oikeastaan keksin tän kaiken, että tuliks joku mulle sanoa, että hei jäbä, et tee tolleen, niin sit siitä tapahtuu jotain outoa. Niin ei tullu sanomaan.